Morjesta, meikäläinen ois Minilakia. Mammutti. Ja ollaan täällä kanavalla taas pelannut meidän ensimmäistä videota tällä kanavalla. Ja mistä me mennään tänne Battle Toweriin sisään? Ollaan Hexitin parissa. Ja tosissaan mä vähän tapoin tässä näitä tyyppejä. Ui juma, mitä hitsi, miksi tuohon tuli hämähäkiseitti, ui. Kai täältä PvP otettu pois. On otettu. Tuossa on tommonen hemmetin magic. Pelaamme tapoin. Saatiinks me? Ei saatu, tapataan sä. Yes. Mitä sä sait? En sano mitään. Eiku sain! Okei, hyvä. Teemme pääkallon pään. Hei mä menen täältä, mä kiipeen täältä sivusta, käykö? Juu, mä hoidan näitä täällä. Joo. Yritä suojata. Yritän. Menen tästä ylös. Hei tuu tästä, mä teen tähän tämmöstä rappuset sullekin. Nopea. Tässä näin. Ei hemmet! Nopea, No niin ei siinä. tee mitään. No niin siinä. Mä en pääse. No. Noin. Varo! Sieltä tulee... Noniin, hyvä. Onks täällä missään eka semmonen ikkuna? Tossa. Tossa mun peitin sitä vähän se, ettei vaan niinku tuu mobit tänne. Ui, hemmetti mennä sitten pahtaa. Katsotaan mitä täällä on. Okei, nyt mä tiedän miten mä pääsen tonne helposti. Noniin, mene sit vaan. Mene nopea. Hei mä teen set homeen tänne. Hitto! Ei tässä oo sitä. Ai jaa, okei Tää on joo. server. Ui hemmetti, mä tipuin tosi korkealta. Nyt on HP loveilla. Mä hakkaan täältä näitä juttuja pois. Joo, Noniin. Ei täällä oo mitään hyvää. joo, mut siellä ylempää yleensä on jotain magic juttu. Magic essence. Niin, ylhäällä on yleensä jotain timanttia tämmöstä. Yritetään saada magic essence ja meinaa sit tehdä meille electric stuffit ja mennään travellaamaan. Joo. Vittu Endermanin hyökkäs kimppuun. Se on vähän Mä oon huono. tulossa. Mä oon täällä auttamassa sua. Mä tuun sinne ylemmäs. Juu. Ei vieläkään mitään hyvää. Hei, tehdään silleen, että sä suojaat. Mä menen rikkospawnerit. Okei, mennään. Ässään edeltä, no. Nyt let's Mene. Joo, mä yritän. Sain ekan jo. Toinen meni rikki. Mä tapan nää. Tuolla ei ollut mitään muuta kuin leipää, mä otin. Joo. Okei, joo. Syödään Nää vähän. vielä. Joo. Mulla me on miakkakoit jo kakkana. Mä oon täältä creepereit. Ui. Nyt Nopea. nopeasti. Varo, se tuli eteen. Noin, mennään uuteen. Me edetään tässä aika hyvin, mutta täällä ei oikein löydy nyt mitään hyvää. Niinpä, nyt varovasti. Mä en halua tipahtaa. Aja varovasti. Tuollakaan ei oo mitään hyvää, mitä hitsiä. Hyvä, tästä vielä tää spavneri. Noin. Tähän sujuu mennyttä. Sujuu, kun me ollaan hyviä tyyppejä. Niin ollaan. Noin huonoin. Noniin. Ai hemmetti, mä inhoan kun noin tulee. Auta. Mä saan Iron Miekan. Hei kun tää menee kakaksi, niin mä rupeen käyttää sitä. Noniin, tästä äkkiä. Noin. Sain. Joo, Hei, hei zombi, hei. Tää lagittu. Joo, taas vähän yli tulee tämmösiä lakipiikkejä. Joo, se ei tuskin teitä haittaa paljon. Joo. Sit Ghost Server has been closed. Miksi tää lähit alusta? Yes, no. Noniin. Mitä tässä chestissä oli? Ei mitään. Vieläkin kun tää lagaa. Mitä? Ei, nyt loppu. Joo, hyvä. Yes. Nyt tonne ylhäällä No se- mä oon täällä. Ui juma! Nyt se suuttuu. Hoidetaan toi äijä tosta. Joo, yritetään ainakin. Outo, ui, saakeli. Kyllä me saadaan toi äijä. Tuu auttaa sinne ylös. Kato, ui mä kuolen. Auta nyt nopea, se on noin kuollu jo. Jes, timantti jo kaikkea, nyt lähdetään pois. Ota Vittu näkkitar. Enderman. Ui nyt alkoi sortuu. Tuu pois. Tuu nyt vaan. Apua! Syödään tosta vähän. Äkki tuu jo. Koko ajan. Ei mitäs tehdä nyt joku koti jonnekin? Onko ideaa, Jep. että minne? Ei, pääsin pois kait. Vaan lagittuko taas. Ei oo lagittu, kun sun XP vetää musta ympyrää. Joo, niin mulkin vetää. Ei vitsi oikeesti, jos me kuoltiin nyt tonne. Noniin, hei, mä oon ulkona. Mäkin oon ulkona. Jes, toi meni lähellä. Toi todellakin meni lähellä. Kokeillaan vielä kirjoittaa. Jes, ei lagaa enää, vai lagaako? Lagaa. Itse, että pitäis lisää. Noniin, Noniin, ei enää. jes, Joo, ensi Toi- jaksoa lisää ramia servulla.
Joo, että tässä on nyt pieniä häikkä. Lähdetäänkö vähän kauemmas täältä vielä? Joo, missä täällä oot? Oon tossa sun edessä. Mä en naasin, joo. Mennääs. Jup. Mennään tänne vaan tästä näin. Mun miakka ei mennyt lähellekään rikki, kun Mulla on mä ihan rikki. Mulla on 4 timanttia. Meidän pitäisi tehdä joku talo johonkin tähän lähelle, tai joku pikku base. Joo, nyt taas lagittu. Niin. Itse. Pyydetään sitten lisää ramia tähän. Oi kakka. Itse oikeasti. Saakohan se tähän ramia enemmän? Kyllä, se saa tähän lisää ramia. Okei, joo. Kalmolla kuvattu, jos me niinku tähän eka jakso lopeteltais jo. 5 minä. No ei nyt niin pientä. Hei no, tehdäänkö silleen, että skipataan tää kohta? Mä katon lakaaks tää vielä. No, lagataan. No jos tää enka jakso oli tämmönen, tää oli vähän niinku semmonen juttu, että ei lakaa enää. Hyvä, yeah. Ei kun lakaa. Oh. Mulla on semmoset bootsit, millä voi kävellä vedessä. Tää tekee sit jäätä. Ne. Ei kun Hei, siis semmoset armorit. No, pyritäänkö ensin tähän lisää ramia? Lakaaks tää mukaan nyt oikeesti? Joo, pyritään lisää ramia tähän. No tämmönen jakso oli tässä, nähdään ensi jakson parissa. Ensi jakso ei lagita. Moro! Row.